Terve. Jos strategiasana tuntuu vieraalta, voi puhua menestysmatkasta. Tässä uusi kolmen vaiheen viitekehys visualisoida matkaa ja sillä on helppo osoittaa tavallisimmat virheet. Aloitan vaiheesta 3, joka on arkitekeminen. Tässä virhe on toimia ilman riittävää fokusta. Edetään liikaa eri suuntiin. Tarvitaan kakkosvaihe, jossa jopa viikoittain ohjaamme seuraavien viikkojen tekemisiä tavoitteiden mukaisesti. Tavallinen virhe on se, että tavoitteet on liian jäykkiä. Homma pitää olla ketterä luuppi, joka pyörii jatkuvasti. Tarvitaan myös liiketoiminnan ylätason suuntaaminen vaiheessa 1. Kirkastetaan, mikä luo meille parhaiten kasvua ja päätetään esimerkiksi 3 seuraavaa fokusaluetta. Virhe on se, että fokusalueita katselmoidaan liian harvoin. Vuosi on pitkä aika. Kaikki 3 luuppia tulee pyöriä yhtä aikaa. Strategiaprosessi ei ole vain ykkösvaihe, vaan ketterä implementointivaiheessa 2 ja 3 on tietenkin se juju. Kun toteutat tämän menestysmatkan yksinkertaisesti, siinä iso kasvumahdollisuus. Porukka innostuu.